Tervetuloa mukaan Vaatteella on väliä -sarjan pariin. Kylmä sää ja viileä vesi ovat yhdistelmä, joka jokaisen vesille liikkujan tulisi huomioida. Kylmä vesi ja vedenvaraa joutuminen ovat tilanne, jossa potentiaalinen hengenvaara on välitön jo minuuteissa. Sarjamme avausjaksossa kerromme teille asiantuntijoiden, pelastusalan ammattilaisten ja aktiiviharrastajien toimesta, miten vesillä liikkujan tulisi ottaa olosuhteet huomioon ja miksi. Mitä voi tapahtua ja miten näihin tilanteisiin voi varautua pukeutumalla oikein, turvatakseen itsensä ja muut mukana olijat. Mutta pikemmittä puhetta itse asiaan. Toissa syksyltä omalle kohdalle sattui semmoinen onnettomuus, missä kaksi venettä oli törmännyt toisiin ja siinä oli kaksi ihmistä joutu vedenvaraa. Ja siinä toinen ihmisistä oli saatu nostettua pois vedestä, mutta me tultiin paikan päälle, niin toinen ihmisistä oli vielä vedenvarassa ja sinänsä pystyttiin reagoimaan nopeasti, koska se oli suht lähellä meidän tukikohtaa. Ja noin 20 minuuttia siitä, kun onnettomuus oli tapahtunut, niin oltiin tämä uhri saatu nostettu helikopterin kyytiin. Ja silti siinä kohdassa, kun mitattiin uhrin ydinlämpöä, niin se oli alle 32 astetta. Eli lähinnä sitä, että Suomessa vedet on oikeastaan aina kylmiä, ja kun tässä tapauksessa ei tämmöistä kuivapukua ollut, niin silleen, että ruumiin lämpö laskee hyvinkin vaarallisen alas ihan minuuteissa. Että kyllä niin kuin vesillä liikkuu, ja oikeastaan omasta mielestä, niin silleen, että ehkä heinäkuun kuumalla voi liikkua ilman vaadittavia suojavarusteita, mutta kyllä se muuten on aina riski ja hyvinkin, voisi sanoa, että niin kuin hengelle vaarallista. Vedenvaraan joutuminen. Eli Suomen uimaanveto- ja hengenpelastusliitto tekee ennakkotilastoa hukkuneista ja nyt vuoden 2016 loppuun mennessä hukkuneita on ollut 95, joista minä arvioisin, että kalastaessa on ehkä hukkunut noin 40 henkeä. Ja se on yllättävän paljon tuosta 95. Ja jäihin pilkkiöitä. Niitä on yllättävän paljon, että meidän talvet on, niin kuin nytkin täältä näkyy, niin ei paljon jäitä näy, että jäät on ollut heikkoja ja jäihinkin on tippunut aika paljon, eli niitä on tuolla tilastoissa 24 kappaletta. Mutta varsinaisesti ihan kalastajien määrää ei pystytä sanomaan, että paljonko on niin kuin ihan hukkuneita, että tämä on nyt ihan oma arvio tästä määrästä. No, mitä syitä näihin hukkumisiin on ollut, niin ehkä eniten on se asenteen puutos siellä. Eli pidetään huolta siitä, että kun lähdet sinne vesille, niin sulla on ne pelastusliivit kunnossa, sulla on venevarusteet kunnossa, sä ehkä tiedät, mitä teet hätätilanteissa. Et asenne on kaikista tärkein. Yleisempänä tällaisena, niin kuin, mistä ne kaikki johtuu, että kun liikutaan veden päällä, niin ei oteta sitä oikeaa välineistöä mukaan, että laitetaan rahat veneeseen, virveleisiin, kaikkeen muuhun, mutta ei hankita sitä pelastautumisvälinettä. Ja luotetaan siihen omaan, niin kuin ei minulle satu -tyyliin, että lähdetään retkiluistelemaan, tiputaan railoa, ei ole mitään kunnollisia välineitä, lähdetään kalastamaan pilkkihaalari päällä, ei ole pelastautumispukua mukana ja näin vastaavaa. Että se on niin kuin näitä hankalia. Yleensä näihin se sitten liittyy. Yleensä aika pitkälti kalastamiseen, ajetaan karille, tiputaan veteen. Eli ei ole minkäännäköistä pelastautumisvälinettä, sittenhän se on meidän keikka sen jälkeen. Ja välillä onnellisia, välillä ei niin onnellisia tapauksia. No, vartiolentolaivoilla on noin vähän reilu 700 hälytystehtävää vuodessa kolmessa tukikohdassa, ja niistä noin 130 on tämmöisiä meripelastustapahtumia, eli missä on ihminen veden varassa, joko se on sitten niin kuin merellä tai järvessä, mutta kuitenkin semmoisia, että missä helikopteri tarvitaan ja käytetään. Meitä tarvitaan yleensä hyvinkin haastavissa olosuhteissa, että silloin kun tarvitaan nopeasti kalustoa paikalle ja sitten taas semmoisia, mihin ei pinta-aluksilla pääse. Eli helikopteri on silleen niin kuin se ainut semmoinen tarkoituksenmukaisen yksikkö, että milloin sitä apua tarvitaan nopeasti paikalle. No, yleensähän se johtuu siitä, että on käynyt jonkunnäköinen onnettomuus. Ja sitten sen jälkeen ihmiset, nyt puhutaan niin kuin vedellä tapahtuvissa onnettomuuksissa, niin ihmiset on tippunut veteen, järvelle tai merelle. Ja lähtökohtaisesti heillä ei ole minkäännäköistä kunnollista pelastautumisvälinettä tai välineistöä. Et silloin aina puhutaan, että ikävä kyllä, aika useasti henkeä pelastavasta toimenpiteestä. Jos ihmisillä olisi pelastautumispuku tai pintapelastuspuku, silloinhan vaan pelastetaan ihmisiä hankalista tilanteista. He ei välttämättä jaksa uida rantaan, mutta heidän selviytyminen
olisi niin kuin paljon paljon parempaa. Mutta sitten valitettavasti on näitä ikäviä tapauksia, kun lähdetään pelastamaan ja sitten ei ole kunnollista pelastautuspukua ja lopputulos saattaa olla huono. Se oli tuommoinen marraskuun alkupuolen perjantai-iltapäivä. Oltiin uistelureissulla ja kohti Airiston motellia Turusta ja fiilis oli hyvä ja vehkeet oli vedossa ja parikymmentä vapaa vedossa ja alkoi pikkuhiljaa ilta hämärtymään siinä ja oltiin just saatu kaunis taimesi veneen kyyntiin ja tunnelma oli katossa ja yhtäkkiä olikin mies meressä. Tänä päivänä en tiedä miten se tapahtui, se itse veteen putoaminen, se kävi niin sähäkästi, että oliko kalan limaa siinä penkillä vai mitä oli, mutta että seuraavaksi huomasin, että olen veden alla ja siinä mielessä vielä aika kamala tilanne, että kukaan ei huomannut mun putoamista. Muut oli siellä hytin puolella. Sieltä pulpahdin pintaa sitten ja aika jännä, että kyllä siinä niin sokkiin menee, vaikka on puku päälläkin, että ääntäkään en pystynyt päästämään. Katoin vaan, miten vene loittonee ja se loittonee muuten aika äkkiä siinä tilanteessa. Että silloin kun sä oot pinnassa jo, niin se on tosi kaukana. En tiedä, olisiko kaverit kuullut sitä huutoa. Mun onni ehkä oli siinä tilanteessa, että meillä on aina yksi uisti siellä kaukaa takana ja tarttu mun huppuun kiinni ja räikkä alkoi huutamaan siellä veneessä ja pojat havahtui, että nyt meillä on kala päässä ja ryntäs sieltä hytistä takakannelle, niin ei ollut kala päässä, mutta yksi mies puuttu kannelta. No siitä sitten alkoikin aikamoinen show, että oli tulossa vähän hämärä jo siinä ja aallokko oli aika kohtuullisesti ja meillä veneessä oli 20 uistinta vedossa, sivuplaanarit menossa väärään suuntaan, mies jo aika kaukana. Silloin tällöin aina heilahti punainen oranssi huppu siellä meressä ja näki, että tuolla suunnassa se äijä muli. Ja pojat oli hirveän neuvokkaita tietysti, että ne veti puukolla kaikki siimat ja plaanarinarut poikki. Siinä ei enää pelastettu sitten enää mitään uistimia eikä plaanarikelkkoja, vaan yksi koitti tähystä, että missä mies on. Ja toiset sitten perkas kaikki ylimääräiset narut, että pystyttiin kääntämään, tai pojat pysty kääntämään sen veneen sitten sinne. Ja mä olin sitten tietysti siellä ihan paniikissa ja kattelin, että mitä tapahtuu. Ja ei siinä ole paljon muuta kuin odottajan osa siinä vaiheessa siellä vedessä. Ja tietysti niin kuin mitään välitöntä hätää ei ollut märkä eikä kylmä, mutta että kyllä siinä niin kuin paniikki oli päällä kova, koska niin kuin, että kadottaako ne mut siinä. Ja sitten kun ne oli saanut kaikki vehkeet sieltä katkottua ja alkoivat kääntämään venettä, niin tuommoisen akselivetosen fiskarimallisen veneen kääntäminen niin kuin tuossa aallokossa ja ottaa tuulipinta-ala huomioon ja kaikki tämmöiset asiat, niin ei ollut hirveän onnistunut se ensimmäinen lähestyminen siinä kun ne lähti hakemaan mua sieltä, että ehkä vaarallisin hetki siinä koko tapauksessa oli se, ettei ne silvon mua sitten niin kuin potkuroihin, kun ne tulee sieltä tuuli sortinen, musta ohitti aika kauas ekalla lähestymisellä. Taas uutta panikkia kroppaan, kun vene taas tekee uuden lenkin. Ja aikaa kuluu, että jos mulla jos niin kuin kuivapuku ollut päällä, niin kyllä se seuraava lenkki olisi ollut jo turhaa. Ja siinä vaiheessa, kun ne sai mut sitten vihdoin siihen veneen vierelle ja saatiin, ei mitään heittoliinaa ollut, saatiin ote meikäläisen kädestä ja yritettiin nostaa veneeseen, niin eihän siitä mitään tullut. Tämmöinen traanitappi, mikä on veden sisällä ja veneessä on korkeat reunat, sä oot niinku niiden jalkojen alapuolella siellä vedessä. Siinä oli suurempi riski, että ne jätkät putoo sinne mulle kaveriksi sinne mereen, kuin että ne saisi mut kiskottua sieltä ylös. Mutta jossain vaiheessa sitten uhrillakin tuli vähän järkeä siihen paniikista huolimatta, niin sanoin sitten, että mitä jos lopettaisit tuon käsistä repimisen ja mä tuun noita uimarappusia tuolta veneen perästä veneen kyytiin. Mutta tietysti jos olisi ollut kylmettynyt eikä olisi pystynyt itse toimimaan, niin eihän se olisi ollut mahdollista. Niin en mä tiedä, millä ne olisi saanut mut sinne veneeseen, vai olisiko ne ollut itsekin siellä meressä sitten sen jälkeen. Ja sieltä mä sitten kapusin veneen kannelle, mutta ei sitten jalat enää pitänyt kriittelläkään. Kyllä se oli niin kuin huomasi, että nyt oltiin oltu aika lähellä semmoista tilannetta, että oli hengenlähtö lähellä. Semmoinen tarina. En ole hirveän ylpeä siitä, mutta kiva olla tässä.
kuivapuvussa pysyy kuivana ja antaa silloin myös mahdollisuuden pelastautua. Useimmiten kelluntahallarilla ikävä kyllä ei ole sellaista mahdollisuutta, että se päällä edes pystyisi nousemaan veneeseen. Se on, voisi sanoa, mahdotonta, koska joudut mahdollisesti itsesi verran nostamaan myös vettä. Ja kun olet kastunut kylmässä vedessä ja saanut siinä hypotermiaoireet jo, niin on puolet jo voimistakin hävinnyt, niin kuivapuvulla se on mahdollista ja on todellakin antaa useita tunteja selviytymisaikaa. No, kuivapuvun tärkein ominaisuus on pitää käyttäjä kuivana. Jos ajatellaan, että käyttäjä joutuu esimerkiksi veden varaan ja on Suomen suven tai oikeastaan syksyn kylmät vedet, niin käyttäjä ei todellakaan märkänä ole kovin pitkään toimintakykyinen. Kuivapuku antaa huomattavasti enemmän toiminta-aikaa. Kylmä vesi tai yleisesti kylmä ja vesi johtaa lämpöä kehosta 25 kertaa nopeammin kuin ilma. Ja kun käyttää kuivapukua, on kehon ja sen kuivapuvun välissä on eristävä ilmakerros. Eristävä ilmakerros tekee sen, että todellakin on mahdollisuus esimerkiksi nousta takaisin veneeseen, joka on melko varmasti mahdotonta sellaiselle ihmiselle, joka ei käytä kuivapukua. Ensimmäinen lähtökohta aina, kun lähdetään pelastamaan ihmisiä, on se, että pelastajasta ei saa tulla pelastettavaa. Silloin meidän täytyy pystyä luottamaan meidän varusteisiin. Varusteet täytyy olla siihen tehtävään soveltuvia ja niin kuin helppokäyttöisiä, varmatoimisia, helppohuolettavia. Ja tässä tapauksessa ne on pääsääntöisesti toimii. Tämä tapahtuukin näin, että meillä on niin kuin Ursukin pintapelastuspuvut, meidän sukeltajat käyttää Ursukin sukelluspukuja ja sitten meripelastusryhmä käyttää erillistä lentopukua omassa toiminnassaan. Ja ne on meille valtavasti pääsääntöisesti suunniteltu. Me ollaan mietitty omat riskit. Ne toimii juuri meille, meidän tarkoituksiin. Meillä tilanne saattaa muuttua, että ensin tehdään pintapelastusta. 10-15 minuutin päästä ollaan sammuttamassa tulipaloa. Ei ole mahdollista, että puvut on huono eikä ne toimi tai päästään läpi tai muuta vastaavaa. Että ne täytyy olla just siihen tarkoitukseen soveltuvia. Kun Suomessa me liikutaan kuitenkin pääsääntöisesti tuolla merellä ja sitten taas aina kuitenkin täytyy siihen varautua, että helikopterilla voidaan joutua veden varaan tai sitten, että pelastus toimii, niin me käytetään aina kuivapukua koko miehistön osalta. Ihan sen takia, että se siitäkin syystä, kun me toimitaan, niin silloin siellä harvoin on ketään muita. Eli toisin sanoen, jos me joudutaan jostakin syystä veden varaan tai hätään, niin sille tiedetään, että siinä menee tunteja, saattaa mennä ennen kuin me saadaan sitä apua sinne paikan päälle. Ja oikeastaan siinä omassa varustautumisessa on lähinnä vaan sitä, että sit sitä aluskerrastoa vähennetään sieltä sen suojaavan kerraston kohdalta, että kesällä vähän vähemmän ja talvella sitten hyvinkin paksusti. Että sehän on ihan selvää, että meikäläisen duunissa ei ole varaa siihen, että kippari kastuu syystä tai toisesta, jos mä joudun menemään veteen jossain vaiheessa tai että sataa paljon vettä, niin mun pitää olla toimintakykyinen aina, että mun duunissa on tärkein. Prio 1 on se, että mä pystyn tuomaan mun asiakkaat turvallisesti takaisin rantaan. Sen jälkeen prio 2 tulee sitten, että saadaanko kaloja, mutta tää on niinku vaate, mikä pitää mut kuivana. Se on ihan sama, että miksi mä tuonne uimaan tuonne veteen vaatteet päällä vai pysymme tässä, että ei mene vesi läpi. Mä oon sanonut kaikille veto-uistelukavereille ja muillekin, että on kahdenlaisia uistelijoita. Ne, jotka on pudonnut veteen ja ne, jotka on vielä putoamatta. Eli me ollaan semmoisessa harrastuksessa, missä me ollaan aina kädet ylhäällä. Painopiste on ylhäällä, ei me pidetä venereunoista kiinni. Seistää suurin osa sitä ajasta, mitä me veneessä ollaan. Se on hirveän vaarallista loppupeleissä, niin kun yksi tippa kalanlimaa väärässä paikassa, pitkä kausi, tulee alijähtynyttä vettä, sataa, voi olla liukasta siellä veneen pohjalla. Jos joku sanoo, että ei mulle käy mitään, niin se on se varmin uhri, mikä siellä joskus on. Eli lähtökohtaisesti pitäisi aina asennoitua siihen, että kun minä putoon, enkä jos minä putoon, koska se on tuossa hommassa niin enemmän todennäköistä kuin missään muussa veneilyssä, että sinne joku pulahtaa. Kymmeniä kertoa meilläkin on ollut siellä siimoja ja plaanarin naruja potkurissa, niitä otetaan sieltä pois ja
Ja paljon meidän, kaikki meidän kalastusvehkeet on siellä laidan ulkopuolella, sinne kurotellaan. Ollaan niin kuin koko aika semmoisessa, niin kuin ei keskitytä itse siihen veneilyyn, vaan siihen kalastamiseen. Niin jos ei siellä käy vahinko, niin sitten käy missään. Oma kokemus tästä kuivapuukon käytöstä oikeastaan, silleen, kun tuossa on 10 vuotta uraa pintapelastajana takana, niin silleen, että sitä ei oikeastaan ehkä ajattele, että siinä on niin kova luotto siihen varusteisiin siinä kohtaa, että se on jotenkin siinä niin kuin sulkeinen ajatus, siinä vaan keskittyy siihen, että mitä on tekemässä. Ja siinä ei voi oikeastaan mitään muuta kuin luottaa miehistöön ja sitten niihin varusteisiin, mitä on päällä. No, kun kalastaja lähtee tuonne vesille, varsinkin tämmöisissä olosuhteissa, että on tuulista, keli on aika märkääkin ja kylmää, niin varustautuminen, eli siellä kun lähdetään tuonne, niin mielellään se kuivapuku päälle ja siihen kuivapuun päälle vielä sitten ne pelastusliivit tai niin sanotut paukkuliivit. Toki tänä päivänä on ihan äärimmäisen hyviä teknisiä varusteita, että puhutaan tämmöisestä MPS-puvusta, jonka saa vielä tuonne vaatteiden alle ja sekin on äärimmäisen hyvä. Et pysyy kuivana, jos sinne veteen tipahtaa, niin ei hypotermia sitten yllätä. Harva vesillä liikkuja ajattelee joutuvansa vedenvaraan harrastuksensa tai veneilyn parissa. Näin kuitenkin valitettavasti käy tuhansille vuosittain. Harva myöskään mieltää, että Pohjoismaissa kesäinen vilpoinen vesi jäähdyttää elimistön vaarallisesti jo kymmenissä minuuteissa. Osalla on onni matkassa. Ja kanssaveneilijät tai pelastajat saavat heidät turvaan vaateparasta riippumatta ajoissa. Joillakin on säähän soveltuva vaatetus ja veteen joutuminen ei haittaa. Valitettavasti kaikki tarinat eivät pääty niin onnellisesti. Kiinnittäkää siis oikeasti huomiota pukeutumiseenne vesillä. Vaatteella on väliä.